ja hieman hullu maailmatyyppinen uutinen. Idästä. Romaniassa on valittu kuollut mies pormestarin virkaan. Erään paikallisen kylän rakastettu johtaja heitti henkensä vain hetki ennen äänestystä ja näin ollen hengetön mies valittiin uudestaan tähän virkaan. Paikallinen tämän kuolleen miehen kannattaja sanoi, että tiedän, että hän kuoli, mutta en halua muutosta ja lienee sitten turha sanoa, että muutos nyt on ehkä välttämätön tässä tapauksessa, kun entinen johtaja on poissa. Ja ilmeisesti aika sankoin joukoin kyläläiset ovat siltikin äänestäneet tätä vanhaa luotettavaa isähahmoa, vaikka tiesivät, että tuonon portteilla hän luultavasti jo kolkutteli hyvää vauhtia. No mutta toisaalta aika mahtava juttu, että näin on käynyt, koska ihmisillä on kovaa ja syvääkin kovempi luotto mieheen, vaikka henki on heitetty, niin silti hänet halutaan jatkamaan. Kuka sitten perii manttelin? Onko varajäsen vai menisikö se sitten suvusta? Ilmeisesti nämä vaaliviranomaiset päättivät, että tämä pesti menee sitten tälle vastapelurille, kun kerran toinen heistä kuoli, mutta kyläläiset tietysti nostivat tästä kaamean älämölön ja vaativat siis, en tiedä olenko tämä ulkomaisen sähkeen tulkinut oikein, mutta uutta laskua vielä. Eli äänet lasketaan uudelleen. Jotain hyvin hämärää. Ilmeisesti tämmöinen vaalijärjestelmä on hivenen mysteeri heille, mutta harvinaisen itsepäistä väkeä kyllä. Ja ihminenhän on kummallinen olento, muutosta ei haluta. Esimerkiksi ohjelmia, joita emme ole katsoneet vuosiin TV:ssä tai kuunnelleet radiosta, niin aivan tajuton älämölö lähtee siinä vaiheessa, kun niitä jotain lopettaa. Esimerkiksi 10 000. Se on ihan totta. En katsonut 10 vuoteen ohjelmaa. Ehkä vilaukselta satunnaisesti tsekkasin, mitä Riitta Väisäsellä on päällä ja ketä kopeissa istuu, mutta siinä päivänä, kun ilmoitettiin, että ohjelma poistuu ruudusta, niin tunsin syvää tunnetta heristää nyrkkiä Pölylaakson suuntaan. Kyyneleet puristuvat silmistäni ja sydämessäni tunsin jonkin kuolleen. Ja vähän samanlainen tilanne tapahtui silloin, kun napakymppi lopetettiin. Kyllä. Mystisesti. Mutta sitä tuli katsottua. Yllättäen. Niin, no, se on ihan totta, sitä tuli katsottua, mutta niin siis jotkut asiat, ne eivät vaan saisi muuttua. Eräs ystäväni on ollut töissä tällaisessa hampurilaisravintolassa. Suhteellisen monikansallinen ketju, ja siellä aika usein kävi tällainen herrasmies, joka aina tilasi saman annoksen päivällä. Ja normaalisti kävi noin 2 kertaa päivässä syömässä tämän upean herkkuunsa sisään, ja hän kutsui tätä nimellä BMC, eli Big Mac kolalla. Ja kerran kävi niin, että valitettavasti Coca-Cola ei ollut tarjolla tänä normaali versiona, ja äijä meni niin palasiksi, että 2 viikkoa tuli karenssia kyseisestä paikasta, ja parin viikon päästä palattiin sitten takaisin ruotuun. Mutta tämän ymmärtää täysin, rutiinit sotkeentuivat, ja kyllä siinä pasmat menee sekaisin kovemmallakin jäbällä. Niin, se on pakko kyllä myöntää, että itsekin aika usein tulee rutinoitua suhteellisen voimakkaasti tiettyihin asioihin. Kaikki asiat tehdään tietyssä järjestyksessä, ja välillä näitä rutiineja on upea rikkoa. Suihkussa voi letin pestä vaikkapa ensimmäisenä, usein teen sen viimeisenä. Eli minkä peset ensimmäisenä? Kaikki muut paitsi letin. Entä itse ensimmäinen pesukohde? Letti. Leuku.